jaksaa. Sitä paitsi, miksi nyt sitä ei ole rajaa? Eihän nyt vielä ole se, mikä se on se loppiainen. No kun karisee niin mahdottomasti, neulasin joka paikka täynnä. Sitä paitsi, minä olen ihan kyllästynyt koko kuuseen. Kyllästyttää muutenkin nämä pyhät. Aarnekiipit lähtee pois koko ajaksi. Yhtään kertaa ei ole soittanut. Kuule hei. Luuleeko sä, ettei mua ahdista nää pyhät? Ei ristin sielua missään, vain sun naama edessäs. Tylsää. Niin, tylsää. On siinä kyllä sinun omaakin vikkaa, kun missä et käy. Siinä vaan istut ja homehut. Hei, sano mulle, missä sinkku voi käydä pyhäpäivinä. Kaikki perheet on keskenään, kutsuilla luullaan heti syöjättäret. Niin, sitä paitsi kukaan ei kutsu minne. Nyt lakkaat marisemasta, lähdet viukassain lenkille, sinä olet ihan olmi. Mä en vaikka tätä kuusta ulkoiluttamaan, kun on sitä Arne koiraakaan. Hei. Mä en aio lähteä ulos. Mua inhottaa, kun jotain kylmää ilmaa menee kuule tästä sisään muhun. Ei. Lämpiähän se sinun sisällä, jos kuumenee, kun tulee ulos. Et sä taju, hei. Mä oon syntynyt väärässä maassa. Ai niin. Mä tarvitsen ulkopuolelta tulevaa kuumuutta itseeni. Mie. Halo? Arne. Hei, rakas. Moi, ihanaa, kun sinä soitat. Ihanaa kuulla sun ääntä. No mistä sinä soitat? No mitä siellä ravintolassa laskettelet? No kenen kanssa sinä olet? Eikö sanot nyt? Ai poika sakissa. Ei saa vielä loppu, ei vielä. No eikö äkkiä sanoit, että rakastat? Ei, no mitä siellä tuolla viisiin sössötät? Sano ässä selvästi. Ässä, rakastan! Rakastan! No sano! Nyt se lakkas. Kuule, mitähän se Aana siellä Lapissa oikein puuhailee? Vai muka poika sakis? Kuule, sieltä kuuluu naisen räkätystä ja se oli ihan humalassa. Tiedätkö mitä? Totuus on se, että se bailaa siellä eri naisten kanssa. Ja sä odotat sitä täällä aivan turhaan. No kuule, en kauaa odota. Osaa tässä muutkin bailata.